Hyvääpä iltaa, ja tänään leikitään taas The Crew kakkosella, ja kyseessä on hieman pitkä reitti, jonka näette juuri nyt tuossa kartalla näytettynä. Ajetaan itärannikolta länsirannikolle tuollaista reittiä pitkin, ja te olette tulevaisuudessa, koska mä tosiaan pelaan tätä silleen, että saadaan varastoon video, joten moi tulevaisuus! Millaista siellä on? Onko dinosaurukset palanneet jo kuolleista? Onko ilmasto jo palautettu entiselleen? Tuleeko joulu nykyisin vasta tammikuussa? Laittakaa kommentteihin. Sillä aikaa me voimme, näitä odotellessa voimme ajaa rannikolta rannikolle. Joku hullu on ajanut tämän 25 minuutissa 39 sekunnissa. Mulla menee siinä lähemmäs 45 minuuttia. Mä luulen, että se ei ole ihan mahdollinen tällä autollakaan, koska mä oon siis pelannut tätä. Tää on ollut mun sellainen go-to-peli tässä viimeiset lähiajat, mikä on ollut ihan hauskaa. Tää on rentoa. Ja mä pelaan ohjaimella. On hyvin harvoin, että mä pelaan mitään ohjaimella, koska mä en itse asiassa ihan hirveästi tykkää ohjaimista yleensä, mutta ajeluihin ja arcade-ajeluihin erityisesti se on hyvä. Ja sitten kun mä en ole voinut käyttää rattia, niin, mutta tykkään ajelupeleistä, niin tää on ollut oikein mainio siihen tarkoitukseen. Tässä on se quote-unquote ongelma. Oho, me ollaan väärän suuntaan, minne vien kaistalla, ei se mitään. Ongelma, että tää on ehkä vähän helppo mulle, koska mä oon tottunut ajelemaan vähän syvempi simulaatioisia, niin sitten tässä on se, että mä voitan kauhean helposti, mutta toisaalta se on rentouttavaa. Mä oon myöskin ajatellut silleen, että mä oon jo nyt 6, melkein 7 sekuntia edellä AI-ajelijoita, ja tosiaan meidän autojen pitäisi olla aika saman tehosia, enkä mä oon edes tehnyt mitään kauhean erityistä ansaitakseni sitä. Mut toisaalta sitten taas mulla on tullut semmonen, että arcade-ajelut on sellaisia, jossa sä voitat. Tässä ei ole vaikeustasosäätöjä. Tässä pystyy kyllä valitsemaan, että tässäkin olisi voinut valita tähän eventtiin, olisi voinut valita vaikeamman, mutta se mitä se eventin muutos tekee, niin on vaan sen, että se antaa noille vastustajille tehokkaammat autot, ja mun pitää grindata, ei tässä pelissä oikeassaan. Siis varmasti se tuntuisi mulle monille grindia, mutta jotenkin kun, jos on ajelupeli, ja sit sä edistyt siinä ajelemalla, niin ei se mun mielestä silloin oo oikein grindia, koska ei tässä oo kauheasti mitään muuta tekemistä, ja se sopii mulle oikein hyvin. Niin, pitäis päivittää, sit kun mä saan tehokkaammat autot, niin sitä voi ottaa vaikeammatkin vastustajat, mutta nyt tosiaan mulla on aika samantehoisen auto kuin noilla vastustajilla, ja tuloksen näkee tässä. Mä oon vähän silleen, mä oon ehkä Simcade-ajelija, koska musta ei oo ihan simulaattoria ajajaksi, johtuen siitä, että mä en osaa käyttää vaihteita. Mulla on aina automaattivaihteet, pelasimme mitä tahansa. Lähestulkoon indie, tai sanotaan ovaaliajelua mä pystyn tekemään ihan täydellä simulaatiolla ja manuaalivaihteella, mutta mitään muuta en, koska mä en oo eläessäni. Oh, joi! Siitä ei muinutkaan mennä läpi. Niin mä en oo eläessäni mä ajanut autoa silleen niin kuin muutaman ajotunnin, jossa oli automaattivaihe ja sitten piti vaihtaa manuaalivaihteisille, niin mä en koskaan, vaihteiden vaihtaminen on ihmeellistä salatiedettä, joka siis mä tiedän, että jos sitä lähtisi tekemään, niin se olisi
kyllä se sitten lähtisi aika nopeasti, mutta kun se on vaikeeta, niin sitten mä en, koska mä en tykkää vaikeista asioista. Vaikeat asiat on ihan perseestä. Ja no ei, sekään ei pidä paikkansa, mutta silleen mä pelaan kuitenkin huvikseni, niin sitten noin tulee mentyä siitä, mistä aita on matalin, koska pelaaminen on kiva harrastus, minkä takia sitä haluaisi tehdä turhauttavaa ja ärsyttävää ja hankalaa. Se on mun peruste aina sille, kun mä siis pelaan, jos mä pelaan yksin peliä, niin kyllä mä käytän, jos musta siltä tuntuu, niin mä käytän kaikki mahdollisia cheattejä. Ja jotkut on silleen, mutta ethän sinne sitten kunnolla pelaa sitä peliä, no pelaanpas. Pelejä pelataan silleen niin kuin, että se on kivaa. Musta on aina kummallisia nää. Siis ylipäätään kummallinen lähtökohta on se, että pelin pelaamisesta ei saa tehdä liian kivaa. Jos kannattanutkin mennä tosta suoraan, mutta mä nyt seuraan GPS:ää tälleen tunnollisesti. Ja 10 sekkaa hävis etumatkasta sen yhden törmäyksen takia, jonka takia tuli pysähdyttyä kokonaan sentään. Ja mä en muistanut, että mulla on Nitro Boostikin. Mut niin, musta on jotenkin ollut aina outo se lähtökohta, että peliä täytyy pelata sellaisena, kun se on, vaikka se olisi liian turhauttavaa ja vaikeaa. FPS-pelejä mä käytännössä aina pelaan huijauskoodeilla, siis yksin pelejä. Monin pelejä mä nyt en pelaa ollenkaan, mutta silloin en mä oo kyllä pitkään aikaan pelannut mitään FPS-peliä, mutta silloin kun mä pelasin FPS-pelejä, niin mä pelasin ne aina koodeilla, koska vaikeeta. Mä osaan. Mä oon hirveän huono niissä peleissä. Ja sitten, jos mä pelasin niitä, niin mä pelasin niitä yleensä tarinan takia. Ja sitten jos ei näe tarinaa sen takia, kun ei pääse eteenpäin siinä pelissä, niin mikä kivaa siinä on. Sitten joillakin on lähtökohtaa tai jotkut sitten sanoo, mutta ei se ole kivaa, jos pelaa koodella. No onpas, minulle. Jos se olisi susta kivaa, niin älä käytä niitä. Täysin vapaaehtoista. Jokainen pelatkoon niin kuin pelaa. Mutta miten me päästiin arcade-ajeluista huijaamiseen? Niin, se, että vaihteiden vaihto on vaikeata ja turhauttavaa. Ja silloin, jos mulla on aikaa pelata peliä, niin silloin mä haluan, että se on kivaa, eikä vaikeata ja turhauttavaa. Sitten joskus, tai jos saa niinku, oho. You're supposed to turn. Niin sit jos saa inspiraation, että hei, kun nyt mä haluan opetella tätä. Niin kuin esimerkiksi lentosimulaattoreiden kanssa mulla on usein silleen, että okei, mä en oikein tajua tätä, mutta mä haluan, mulla on motivaatio selvittää asian, niin sitähän totta kai. Sitten sen opettelukin voi olla kivaa, mutta vaihteiden vaihtaminen ei ole kivaa. Mut joo, arcade-ajelut ja mä oon silleen Simcade-ajelija ehkä perusluonteelta, niin että tällaiset arcadet on kivaa sellaista kasuaalia ajan vietettä. Ja sitten niin kun ton mikroprosen, onko ne mikroprosen? Ei. Kenen ne on ne F1-pelit? Ja niiden on myöskin Dirt Rally ja tällaiset niin kun Simcade-tyyppiset ajelut, niin ne on mun. Et siinä on niin kun tarpeeksi realismia, että pääsee fiilikseen, mutta ei niin paljon, että mä en osaa. Ja niin kuin kyllä tässäkin tulee joskus silleen, että enkö voisi säätää vähän noita jarruja ja sellaista, että kun on tottunut, että siihen työkalupakkiin on päässyt, mutta sitten taas jos menisi johonkin iRacingiin ja siellä on niin kuin, että säädä jokaisen pyörän iskunvaimennusta ja kulmaa erikseen, niin joo, mä tajun, minkä takia ne on helkkarin tärkeitä työkaluja, sitten jos oikeasti osaa ajaa sillä tasolla ja on ja on sen tasoinen simulaattori sydämi kotona, että siinä oikeasti on suuri vaikutus, niin nehän on tosi hienoja.
sitä en sano missään nimessä, että jos se on vähän sama kuin sanoisi mulle, että ei simulaattorin, lentosimulaattorin nyt tarvii olla niin ihmeellisen realistinen, että minkä takia sen koneen nyt mukaan pitäisi mallintaa realistisesti lentotietokonetta. Mutta niin, ne ei ole mulle. Mutta tämmöiset arcade-ajelut on kivoja, ja täytyy sanoa, että tämä on, ja tämä ei ole mitenkään maksettu video, kukaan ei maksa mulle mitään videoiden tekemisestä. Mennäisin sanoa, että ei mulla ole koskaan maksettu minkään videoiden tekemisestä, mutta se ei pidä paikkaansa, mulla on maksettu kyllä videoiden tekemisestä, mutta ei YouTube-videoiden tekemisestä. Oops, you're supposed to turn. You're not supposed to turn that much. Excuse me? Niin, mutta tää on siis... Oho. Siinä meni tosi paljon aikaa. Toisena oli ja on jo ihan puskurissa kiinni, herranjestas. Mä oon tottunut siihen, että mulla saadaan kiinni, mutta... No, siinä kyllä meni aikaa. Mut joo, mitä mun piti sanoa? Tästä. Niin siis Ubisoft on firmana, siis tää pelijulkaisija, tämänkin pelin julkaisija on ihan perseestä. Niitä kiinnostaa pelaajan rahastaminen aivan joka käänteessä. Ja kyllä tässäkin pelissä Ubisoftilta tulee näitä, että ostan näitä virtuaalisia kolikoita tästä, ja sitten sä voit ostaa tämän, ja mä silleen, että en. Se on jännä siis tää lähtökohta, että osta pelin sisäistä rahaa, että voit ansaita vaikka tehokkaampia autoja, tai ostaa tehokkaampia autoja suoraan rahalla, eikä sun tarvi ansaita sitä pelin sisällä. Sekin on taas silleen, että totta kai jokainen pelatko on niin kuin haluaa, mutta lähinnä se on ärsyttävää rahastusta, ja sitten en mä halua käyttää rahaa siihen, että mä halua käyttää rahaa siihen, että mä voin pelata tätä peliä vähemmän. Se varmaan olisi kyllä argumentti, tajuan sen kyllä munkin FPS:ien noita huijauskoodia kohtaan, mutta siinä on tietysti se ero etenkin tämän pelin kannalta, että tässä pelissä ei ole tarinaa. Tässä sä vaan ajelet, joten se on kirjaimellisesti, sä maksat pelistä enemmän, jotta sä voisit pelata sitä vähemmän. Mikä on erikoinen lähtökohta, mutta täytyy sanoa, että tää ei ole silleen paha, että ei joka välissä mainosta niitä sulle, ja tää ei myöskään... Tässä myöskin mun mielestä se on ihan kohtuullisesti balanssissa tää, että pärjäämällä pelissä sä ansaitset upgradeja ihan hyvin. Itse asiassa tää kilpa-ajo, mitä mä nyt teen jenkien päästä päähän, niin on maksaa aika hillittömästi rahaa, niin kuin tätä pelin omaa rahaa, että mä voin ostaa tämän jälkeen Formula 1 auton. Kuinka jännittävää. Fucker! Väärä suunta. Sinne menee taas hyvät etumatkat. Menikö peräti? Ei mennyt ykköspaikka sentään, mutta... Mut joo, mä arvelinkin, että näin varmaan käy, kun puhuu samalla, niin tulee keskitytty. Mut siis se, mikä tässä ja mitä tääkin video hyvin kuvastaa, on, että se, mikä tässä vetoo muhun eniten, on tää kartan koko. Ja siis joissain peleissä, niin kuin esimerkiksi jossain, mä en oo itse koskaan pelannut ainuttakaan Assassin's Creed-peliä, mutta mä oon kuullut aika paljon, että nämä monet Ubisoftin pelit, joissa on valtavat kartat, niin ne kartat on kauhean tyhjiä ja niissä ei ole kauheasti mitään tekemistä. Mutta tämän pelin kohdalla se on
Siis mäkin on pelannut jotain sellaisia pelejä, joissa on ihan järjettömän iso kartta, ja sit on vähän silleen, että miksi tässä on näin iso kartta, että ei... Tää on ihan vaan turhaa, mutta kun on ajelupeli, niin mitä enemmän tietä on, mitä ajella, sitä parempi. Niin sen takia tää on ihan mahtavan mainiota ajanvietettä ollut tässä. Mä sain tän alennuksella, kun niillä oli taisi olla miinus 45 prossaa, oli tuossa vähän aikaa sitten, ei ole mun mielestä koko hinnan arvoinen, mutta toisaalta mä en tiedä yhtään peliä. Simulaattoreistahan mä oon maksanut ihan törkeästi, mutta mä en ole valmis maksamaan mistään pelistä sen täyttä hintaa uutena. Pelit on ihan liian kalliita mun makuun. Ja siksi mä en... Muistan, että mä oon vuonna 2003 piti kääntyä tostakin. 2003, ei sit voinut mennä läpi. Se on ehkä tässä vähän, tässä kartassa on hyvin vaikea joskus tietää, että mistä, minkä aitojen läpi sä voit ajaa ja minkä ei. Joink! Ehkä mun pitää kiinnittää vähän enemmän huomiota, joskin toisaalta, kuten huomaatte, niin mulla nyt ei ole suoranaisia vaikeuksia silti olla ylivoimaisessa johdossa. Missä mä olin? No, niin, vuonna 2003 mä oon ostanut pelin uutena ja lähestulkoon täydellä hinnalla. Olisiko se... Se oli Freelancer. En tiedä, tietääkö kukaan tota noin semmoista peliä enää, mutta se oli semmoinen avoin avaruus hiekkalaatikko, missä pystyi tekemään kaikkea, ja sen mä kun olen pelannut varmaan tyyliin 4 kertaa läpi, että siinä mielessä hyvä peli. Ja tota, sain siitä kyllä viihdetunteja ihan kivasti, mutta siis mä oon niinku pelistä, mä en oo valmis maksaa 50-60 upsista. Kyllä. Tää on ihan hanskas tää homma. Joo, mutta joo, en tästäkään maksanut täyttä hintaa, mutta mulla on ollut kivaa. Se mikä on niinku kaikkein paskamaisin juttu tässä on, että koska tää on niin sanottu live service, eli tää on koko ajan yhteydessä Ubisoftin servereihin, ja tää ei käynnisty, jollei tässä ole yhteyttä sinne servereihin, niin se tulee tarkoittaa, että jossain vaiheessa tulevaisuudessa ne pistää tämän serverin kiinni, ja sitten tätä ei voi enää pelata, ja sitten siinä vaiheessa voi vaan toivoa, että joku hakkeroi tämän silleen, että tätä voi edelleen pelata, koska siis käytännössä vaikka tää on avoin iso kartta, niin tää on yksin peli. Et nää kilpailut, mitä tässäkin, nytkin kun mä ajan, niin mä ajan botteja vastaan. Ja se sopii mulle oikein hyvin, en mä haluu ajaa toisia ihmisiä vastaan. Paitsi ehkä kavereiden voisi joskus, mutta silleen se olisi vaan ärsyttävää. Ja tota, sitten siellä olisi kaiken maailman meme lordeja ja muita tota, toksisia pelidillejä. Siis, jos on mitä tahansa muuta kuin mies, niin monin pelien pelaaminen on ihan kauhea kokemus. Niin senkään takia mä en ole niin kuin, mikä se oli se, Star Wars The Old Republic oli viimeinen monin peli, mitä mä oon pelannut. Ja siellä mä en itse asiassa kokenut pahemmin mitään, mutta mä olin kyllä ihan, en mä päässyt siinä, tai edennyt siinä alkua pidemmälle. Mut joo, se on vähän, että tota,
pelikulttuuri, jos on mitään muuta kuin mies, niin siellä tulee heti paskaa niskaa, jos et ole paras kaikista, ja sitten jos sä oot paras kaikista, niin sekin on jotenkin epäilyttävää, koska ei tytöt pelaa pelejä. Mutta joo, niin mulle sopii oikein hyvin, että tää on yksin peli. Jos tässä ajettaisiin niin kuin muita pelaajia vastaan, niin mä luultavasti en olisi edes tästä niin kauhean kiinnostunut. Mutta siis, olin puhumassa valtavasta kartasta, niin valtava kartta tässä vetoa, ja tää on, siis totta kai silloin kun on näin valtava kartta, ja se on ihmiskäsin tehty, niin kyllähän täällä on valtavasti copy-pastea ja muuta, mutta se on tehty jotenkin tosi hyvällä maulla ja muuta. Kun katsoo tässäkin näitä maisemia, niin täytyy sanoa, että on kyllä aika hurja määrä työtä mennyt tähän. Tietysti kun mä sanon niin, niin se on silleen, että minkä takia se et ole sitten valmis maksaa täyttä hintaa peleistä. No kun mulla ei ole... Oho, joink. Eikö se ollut väärällä kaistalla? Vai onks mä... Oliks mä väärällä kaistalla? En mä tiedä, mäkin niitä... Mä kauheasti keskityn nyt tähän, mä keskityn enemmän puhumiseen. Niin joo, totta kai ne ihmiset, jotka on mallintanut tän, niin on saitsee palkkansa ja muuta, mutta ei se silti tarkoita sitä, että mä olisin ollut valmis maksaa tästä täyttä hintaa, vaikka mä arvostankin tätä. Se on vähän sama kuin mä voin arvostaa sitä, että minkä takia vaikkapa PMDG:n 747, koska olen lentosimulaattorikanava, niin tietysti. Mä ymmärrän, minkä takia se maksaa niin helvetisti, mutta mä en ole silti valmis maksaa siitä niin helvetisti. Et ne kaksi asiaa ei ole toisiaan poissulkevia välttämättä, koska se on... Mulla on kivaa, kun mä pelaan tätä, mutta mulla ei ole 6-80 kivaa tätä pelatessa. Mutta 30 kivaa ehdottomasti. Vai oliko tämä 35 euroa? 35 euroa kivaakin mulla ehdottomasti on ollut tätä pelatessa. Ja siis ainoa, mikä välillä tässä vähän harmittaa, on se, että valtavat ympäristöt ja hienosti mallinnettu kaikki ja muuta, mutta ihan tässä ei kauheasti olla maisemia, kun sitä tulee... Täytyy keskittyä siihen, mihin menee, joskin nyt kun mä pelaan tätä vähän silleen puolivaloilla muutenkin, kun mä keskityn teille puhumiseen, niin mä myöskin vähän enemmän kattelu ympärilläni, että mikäs meno. Mä en sitä ekaa kruuta, mä en pelannut, sekin kiinnosti mua, mutta sitten kun siinä oli se joku ihme tarina, jossa ajamalla kilpaa piti kostaa, oliko se veljensä kuolema, koska yhdessä vaiheessa Ubisoftin kaikissa peleissä piti motivaationa olla perheenjäsenen kuolema ja kaikki muu oli kiellettyä, niin mä olin jotenkin silleen... Ja sitten mä oon kuullut, että siinä oli esimerkiksi yöajo oli vaikeeta, koska noi valot ei toiminut kauhean hyvin, tai ne ei valaissut kauhean hyvin. Se on tässä korjattu, ja sitten siinä oli muitakin jotain teknisiä ongelmia, niin nyt täytyy sanoa, että hyvin ovat korjanneet niitä puutteita sen perusteella, mitä on nähnyt. Ja siis mä olin todella häkeltynyt, että mun kone kuitenkin aika iäkkääksi jo käyvä, niin kuin pelikoneena iäkkääksi käyvä pöytäkone, niin tää pyörittää tätä täysillä grafiikoilla. Ihan täysin. Mä oon rajoittanut tän 30 freimiin, mikä tietysti jälleen kerran väärin ja pahellista ja muuta. Mutta se johtui ihan siitä, että mulla oli se, että mä sain tästä 60 freimiä myös sille 90% ajassa, mutta sitten aina välillä, kun se rupesi tiputtaa niitä freimejä, niin te ette nähneet mitään. Siinä olisi ehkä pitänyt kääntyä. Niin, sitten jos tämä tiputtaa vähänkin freimejä, niin sitten tämä nykäsee. Ja se on, kun on tämmöinen peli ja haluaisi, että ohjauksen sulavuus on kuitenkin aika tärkeää, niin sitten mä rajoitin tämän 30 freimiä. Tämä pitää kyllä sen 30 freimiä ihan niin kuin
Lähes 100 varmasti. Tietysti joskus, jos kone rupeaa tekemään jotain muuta taustalla ja muuta, niin se saattaa vähän nykäistä, mutta tosi harvoin. Ja nytkin, kun mä samaan aikaan teen, tallennan tätä videota ja mulla siis ei ole mitään erillistä kaappauskorttia tai muuta rautaa, joka auttaa siinä, niin tää pitää freimit täysin suvereenisti. Melkein voisi toivoa, että tässä olisi jotain niin kuin kasuaalimpia moodeja myös, että tähän karttaan, jos saisi jotain Eurotruck tai vaikka lentosimulaattorityyppistä lisää vielä, että ei aina tarvitsisi mennä näin kovaa, vaan voisi vaan ajella ja katella maisemia, tai vaikka, no mä oon miettinyt, että ehkä joskus voisikin semmoisen, mikä on siis tämän pelin mekaniikan kannalta täysin naurettava idea, mutta jos lentäisi tässä niin kuin jenkkejä edestakaisin, koska se menee tässä tosi paljon nopeammin kuin simulaattorissa, niin silleen vaan kasuaalisti lentelee ja kattelee maisemia ja menee jenkien laidasta toiseen ja sit siinä ei kestäkään 6 tuntia, vaan siinä menee ehkä puoli, niin sekin voisi olla ihan lystiä joskus striimata semmoista. En tiedä, saattaa olla paska idea, mutta joo, ehkä semmonen niinku, että tässä on sellaisia niinku katsele maisemia lisiä kyllä, että tässä on esimerkiksi semmosia photo opportuniteja, että on vaikka jossain paikassa ja ne on silleen, että jos, tai oot lähellä jotain paikkaa, niin sanoit, että jos otat kuvan, jossa nämä ehdot täyttyy, niin sitten siitä saa jonkun verran rahaa ja seuraajia, koska tässä tätä edistymisestä tässä pelissä saadaan seuraajia sosiaalisessa mediassa, ja sitten mitä enemmän seuraajia, niin sitä enemmän sul aukeaa tässä pelissä paikkoja, ja sitten samaan aikaan kerätään rahaa, että voi ostaa uusia autoja ja lentokoneita ja pyöriä ja veneitä, ja taas mä missasin. Nyt olemme tota Las Vegasissa, meinasin, että tässä on sen verran kauan suoraa, että en napata hörpyn kahvia, mutta enpä ehtinytkään. Olisikohan tässä? Intensiivinen peli. Joo, tämäkin, että kun miettii, että tässä on aika kauan käytetty aikaa näidenkin, ups, näiden paikkojen ja rakennusten mallintamiseen, ja mä menen niistä ohi sellaista lähemmäs 300 tunnissa, niin ei niihin kauheasti ei kiinnittää huomiota. Mutta joo, siis mulla on ollut oikein hauskaa, tämä on ollut tämmönen go-to-peli viime aikoina, että jos mulla on ollut vai jotain luppuaikaa ja huvittanut tehdä jotain lepposaa, niin usein on tullut tätä pelattua. Ainoa huono puoli, ja minkä takia nytkin mä puhun teille tämän mun headsetin mikrofonin kautta, on se, että mun toi uusi mikseri audio interface, niin sen ajurit ei ole digitaalisesti allekirjoitettuja, mikä on ihan helvetin ärsyttävää. Se aiheuttaa sen, että mun täytyy käynnistää melkein aina tietokone uudestaan, jos mä haluan käyttää sitä äänilähteenä, niin kuin mä käytännössä aina haluan. Mut sitten, koska tämän anti-cheat, kun tää on kuitenkin, mä en oikeastaan tiedä, miksi tässä edes on anti-cheat, koska me ei koskaan, tässä ei ajeta toisia pelaajia vastaan, mutta tässä kuitenkin on anti-cheat. Niin tää anti-cheat estää tämän pelin käynnistymisen, jos mulla on noiden digitaalisesti allekirjoitettujen ajurien tarkastus pois päältä. Ja se on vähän harmillista, koska Hei.
Tätä käännöstä mä en missään. Mut niin se tarkoittaa sitä, että kun mä haluan pelata tätä, niin mun täytyy siirtää mun äänet tulemaan ihan toisen systeemin kautta ja muuta. Se on vähän ärsyttävä puoli, ja sen takia mun toi mikrofoni, jota mä normaalisti käytän striimatessa ja videoita tehdessä, niin se ei toimi. Koska se on kiinnitettynä siihen audiointerfeissiin. Ja tota mikkiä mä sitten en taas saa kiinni. Tai saisin, mut vähän hankalasti tietokoneeseen, niin sen takia. Se on muuten myöskin yksi hyvä syy olla pelaamatta. Nettimonin pelejä on se, että kyllä joku kuitenkin osaa tota. Kyllä joku kuitenkin osaa cheatata. Vähintään sillä, että ne on parempia kuin minä, ja se nyt on kaikkein törkein tapa huijata, sanoisin minä. Mutta joo, tässä saa myöskin jotain käsitystä tämän kartan koosta, että me ollaan, no okei, me ihan suorinta reittiä olla menty jenkkien päästä päähän, mutta kuitenkin sille ajetaan kilpaa, ja 73% ajettu, kun puoli tuntia on kulunut kisaa. Ja mä tykkään sitten, itse asiassa mä toivoisin, että tässä pelissä olisi paljon enemmänkin näitä tällaisia tosi pitkiä rallityyppisiä eventtejä. Suurin osa näistä kuitenkin on sellaisia kilparadoilla tai sitten suhteellisen pientä luuppia kaupungin sisällä tehtäviä. Tietysti mä en tiedä, kun mä en ole avannut tästä pelistä todellakaan kaikkea, niin saattaa olla, että nämä tällaiset pitkät etapit lisääntyy, minkä mä todellakin toivoisin, että näin olisi. Tähän mä itse asiassa ekaa kertaa tähän maan päästä toiseen eventtiin mä törmäsin ihan vahingossa silleen, että mä olin jo, kello jo aika paljon ja mä olin aika väsynyt ja sit mä olin silleen, että no mä pelaan vielä yhden eventin, että mikä sinne, ja sit mä otin tän. Ja sit se sanoi, että joo, että tää on nyt sitten se noin tosi pitkä, että jenkkien päästä päähän. Ja sit mä olin silleen, että jaa, no okei, ehkä tää on sitten ihan sopiva vielä yksi. Ja sit mä olin pelannut tätä ehkä niinku, muistan, että toi oli jossain 30% toi. Ja olisikohan silloin kulunut jotain 15 minuuttia, mä olin silleen, että tää on kyllä oikeesti aika pitkä. Ja mä harkitsin monta kertaa, että jätänkö kesken ja palaan tekemään sitä myöhemmin. Mut sit oli vaan silleen, että hei, tää on tosi kivaa mennä tälleen päästä päähän ja näkee näitä maisemia taas vähän enemmän. Ja mutta kun, siis tässä on se, että sä vois aina käyttää paljonkin aikaa, lepposaa aikaa siinä, että ajaa eventistä toiseen. Mut sit siinä kyllä on se, että kun tää kartta on niin totaalisen iso, niin harvoin sitä haluu niin ajaa 45 minuuttia seuraavaan kilpailuun. Vaikkakin mä mietin silloin alun perin, kun mä mietin, että hommaisinko mä pelin, niin mä ajattelin, että siinä mä kyllä haluan ajaa aina paikasta toiseen, mutta se kyllä hidastaa tämän, että tässä olisi niinku näitä kisoja paljon yhtään, ja sitten kun siinä kävisi niin, että ei saa enemmän sisältöä auki ja ei saisi enempää autoja ja muita välineitä, niin sit se olisi pitemmän päälle, se kävisi aika turhauttavaksi ja ehkä jopa vähän tylsäksikin silleen, että mä oon pelannut tätä 25 tuntia ja mä oon vasta toisella tasolla. Mutta sitten varsinkin, kun alkaa olla aika pitkälti kaikki avattu, niin sitten varsinkin varmaan tulee enemmänkin tehtyä sellaista, koska se on kaikki ajelua. Tai riippuu. Mä ajattelin tehdä just niin kuin mä just silloin haluan tehdä. Ja musta se on oivallinen tapa pelata pelejä. Se on kyllä mun asennoituminen lentosimulaattoriinkin, että mä NS-fuskaan niissä kohdissa, jos mä haluan fuskata, ja sitten mä menen tosi silleen nenäverenvuoto tarkasti niissä kohdissa, missä mä haluan. Ja sit jotkut vielä kattoo sitä tuubissa. Oudot ihmiset. Mutta arvostan kaikkia niitä ihmisiä, koska täytyy sanoa, että siis
Mä tein, siis ennen kuin mä rupesin tekemään näitä YouTube-videoita, niin mä tein podcastia 12 vuotta, joka oli sana turhauttava tuntuu tulevan tässä tällä videolla kovin useasti esiin, mutta siis se oli tosi turhauttavaa sen takia, koska siinä sai tosi vähän palautetta yleisöltä ja sitten siihen vaikutti tietysti sekin, että podcastaaminen ei koskaan Suomessa ole noussut kauhean ihmeelliselle tasolle. Mä oon itse asiassa tämän jälkeen menossa antamaan haastattelun podcasteista yhdelle tyypille, joka tekee tutkimusta podcastaamisesta. Niin Suomessa ne ei koskaan saanut kauheammin jalansijaa ja sit kun oli kohtuu vähän yleisöä ja sitten sai tosi vähän palautetta siitä, mitä teki, niin sitten oli vähän silleen, että no, olipa kliffa juttu. Joo, hei, jee. Joskin oli se kyllä kivaakin ja oli myöskin tosi hienoja kokemuksia. Mä muuten olin sitä 12 vuotta tehnyt tietenkään. Mutta täytyy sanoa, että vaikka täytyy myöntää, että mä oon aina vähän dissannut tubettajia ja tubettamista podcasteihin verrattuna, mutta nyt kun mä oon itse tehnyt tube-videoita ja juttuja, niin täytyy sanoa, että yksi palkitsevimmista asioista on se määrä interaktiota ja sellaista välitöntä palautetta, jota jopa mun kaltainen kuitenkin puhutaan äärettömän pienestä kanavasta saa parhaimmillaan. Että niin kun verrattuna näihin niin kun legit trademark tubettajiin, niin mun vajaa 300 tilaajaa ja pari sataa katsomakertaa per video, niin nehän on ihan säälittäviä lukuja. Mutta ne on mulle kauhean merkityksellisiä ja se on ollut hirveän palkitsevaa tässä, kun on noita simulaattorijuttuja ja muita tehnyt, että jengiä oikeasti kiinnostaa ja että vaikka yleisö ei ole iso, niin se on kovin merkitsevä yleisö ja se on siitä kiitän kaikkia niitä, jotka tätäkin katsoo. En tiedä kuinka moni A katsoo B, saatikka päässyt näin pitkälle, mutta se on tosiaan ollut, ja se on ollut tosi yllättävää, miten noin meni. Mullahan tietysti, jos katsoo mun ihan ensimmäisiä YouTube-videoita, niin mulla on hyvin vahvasti muuttunut se, että mitä tällä kanavalla tapahtuu ja tehdään. Se oli vasta oikeastaan vajaa 2 vuotta sitten, kun mä ylipäätään totesin, että ajaa, me ollaan lentosimulaattorikanava. Tai minä olen, tai tämä kanava on lentosimulaattorikanava, minkä sitten on todennut, että no, mikä siinä. Et välillä jotain muuta, mutta pääasiassa, niin kuin esimerkiksi nyt jotain muuta, mutta pääasiassa lentosimulaattoreita. Ja se on täysin fine. Ja se on itse asiassa saanut aikaan sen, mitä mä oon pitkään miettinyt, kun mulla on pitkään ollut semmonen, että mun kiinnostuksen aiheet vaihtelee. Ne on aika intensiivisiä, mutta vaihtelee tosi paljon. Ja se on harmittanut sen puolesta, että oho, wow! Se karhu sitten lens jonnekin. Niin, mulla kiinnostuksen aiheet vaihtelee aika voimakkaasti, ja sitten on tosi intensiivisiä ne kiinnostuksen aiheet, mikä on aiheuttanut sen, että mun on ollut tosi vaikea pitää mitään harrastusta kauhean konsistentisti. Podcastaamista mä en varsinaisesti laske harrastukseksi, koska mä sain siitä myös palkkaa yhdessä vaiheessa. Ja muutenkin mä tein sitä hyvin ammattimaisen tavoitteellisesti, vaikkakaan suurimman osan ajasta mä en saanut siitä suoraan palkkaa. Mutta välillisesti siitä on auennut aika paljonkin kaikkea tilaisuuksia ja muuta. Ja se on vähän saman kuin nyt mulla on toi sarjakuvan tekeminen, niin mulla ei siitä mun sarjakuvasta, mikä on tavallaan mun päätyö niin kuin sarjakuvan parissa, mä en ole koskaan saanut siitä minkäänlaista korvausta. Mutta se on poikinut sitten välillisesti tilattuja sarjakuvajuttuja ja sit mä oon ollut mukana jossain julkaisuissa ja
kirjoissa ja milloin milloinkin, niin mistäkin, niin sama juttu on niin kuin tässä oli podcastaamisen kanssa ja nyt niin kuin hyvin välillisesti myöskin lentosimulaattorikanavan puolesta siinä mielessä, vaan sen takia, että mä ajan väärällä kaistalla, niin ei tarkoita sitä, että tarvitsisi tulla nokkapäin. Niin on ollut myöskin tästä, että kun mä oon sitten tehnyt noita lentosimulaattorijuttuja scrolliin esimerkiksi, niin se on ollut oikein mainiota. Mutta joo, siis pointtini oli se, että kauheasti arvostan, että te yleisö, joka olette löytänyt, niin on kovin tärkeä ja arvostan sitä suuresti, vaikka... Mikä takia toikin muuten ajoi väärällä kaistalla? Ai toi oli poistumistie. No, okei, hyväksytään. Tai poistuman liitäntä. Niin arvostan kovasti, että katsotte ja siis kyllä mä oon joskus saanutkin joillakin ihmisiltä tämän kommentteja tyyliin, että säkö luulet nyt olevasi joku tubettaja, että ei sulla ole kuin reilu 200 tilaajaa ja muuten. Mä oon silleen, että on ihan sama. Ne, jotka tilaa, niin ne tykkää ja Discord-serverillä on tosi hyvä meininki ja muuta, niin ei mua kiinnosta niinkään se määrä, vaan se, että onko niille ohjelman tekeminen tai striimin tekeminen palkitsevaa ja saako, ennen kaikkea saako ne tilaajat irti siitä jotain. Se on se, mikä on kaikkein merkityksellisin asia tässä hommassa ja tietyissä mielessä tuntuu, että mun on täytynyt käydä se podcast-turhautuminen ja epäonnistuminen muissa progiksissa, jotka on ollut enemmän tavoitteellisia, niin että mä oon päässyt tämmöiseen tilaan, että on ollutkin silleen, että no mutta ei tarvi olla niin hysteerisen kiinnostunut numeroista ja muista, vaan ne merkitykselliset asiat sisällöntuotannossa voi olla jossain ihan muualla. Mutta hei, me ollaan tulossa loppuun. Finish! Ja melkein minuutilla voitin seuraavan. Olisin voittanut varmaan 2 minuutilla, jos olisin keskittynyt oikeasti siihen, mitä olin tekemässä. Mutta siitä sai varsin paljon seuraajaa ja luuttia, jolla voi upgradeata tätä autoa ja hysteerinen määrä rahaa. Ja 10 performance partia, eli kaiken voi upgradeata. Siistiä. Oho, tämän voi upgradeata 3 pykälää. Noin. Jes, ja se tarkoittaa sitä, että mä voin... Sainko mä muille autoille mitään, vai oliko se kaikki tälle? Taisi olla kaikki tälle. Mä taisin saada muuten tyylin 3 saa pois mun edellisestä ajasta, mutta nyt mä voin tosiaan mennä tonne... Tän takia on se, että nyt mun täytyisi mennä tänne Pro Racing headquarterseihin, että mun pitäisi ajaa koko jenkkien mitta takaisin. Mä en taida tehdä sitä, koska meni tuossa kuitenkin sen verran aikaa, vaikka se olikin kovasti kivaa. Ja nyt tosiaan siellä buy a vehicle. Onks mun varaa tuohon? Mä tarvitsisin vielä 30 tonnia, niin mä saisin tän. Tää näyttää vielä siistimmältä kuin tää Red Bull. Mut haluanko mä... Niiden performanssissa on kyllä ero tosi vähän. Ehkä mä sitten otan tän, niin mulla on varaa... Bye! Ja se avaa mulle uusia
näitä kisoja ja mikä mukavaa, niin täällä todellakin on näitä mestoja, mistä eventtejä ympäriinsä, ja sitten kun zoomaa lähemmäs, niin tulee esiin vielä enemmän, että on tämmöisiä pikkusia huomiopaikkoja ja muuta. Täytyy sanoa, että siinä mielessäkin on ihan kiva, että näin ei todellakaan ole tätä karttaa niin kuin vaan tehnyt helvetin isoa, ja sitten se on isolta osin tyhjä, vaan kyllä tänne tulee, ja mitä pidemmälle pääsee, niin sitä enemmän tänne avautuu kaikkea tekemistä ja tehtävää. Mutta siinä kaikki tällä erää. Toivottavasti tämä oli täytevideoiden huippupäästä. Myönnän suoraan, että se oli täytevideo. Ja seuraavalla kerralla sitten varmaan taas lentosimulaatiota, joten heipä hei!